Ennen kuin mennään katsomaan, että miltä toi uusi Boxfight Arena näyttää, niin käykää tsekkaamassa, että teillä on itemshopissa dokkikoodi. Laittakaa kommenttiin sun Epic Teamiin, niin mä tulen arvomaan taas yhdelle teistä battepassin, koska mä tiedän, että aika monella ei ole vielä battepassia, niin käy pistää alas kommenttiin sun Epic Teamiin, mä valitsen yhden teistä ja laitan sen voittajan nimeen ensi videon alkuun, joten kannattaa käydä katsomaan myös ensi video. Ilmoitukset päälle, liike putous! Mennään katsomaan What's Poppin ja tilaa mun kanava. Arena Boxfight. Mä en ole ikinä kokeillut vielä tätä, mä oon nähnyt kun jengi pelaa tätä, mä tiedän jotenkin, miten tätä pelataan. 16 ihmistä, sun pitää tappaa 15. En mä tiedä miten tää toimii. Juttu mitä mä tiedän tästä on se, että ei oo samat pojot kuin normiareenassa. Tässä on ihan erit areenapojot. Point being, vähän tyhmää, koska miettikää silleen, jos olisi ollut silleen, että olisi areenassa ja tässä samat pojot, niin olisi tuonut tänne kränkkää pojoja vai? Toivottavasti voidaan tää meidän eka boxfight-turnaus, mikä onkaan. Täällä on jotain, oh my okay. Mä en oo ite mitenkään tunnetusti hyvä boxfight-pelaaja, mutta ollaan annettu nyt 200 siipäähän rakkaat katsojat. Mä tiedän jotenkin silleen, että tässä on niinku tietty aika tappaa vihollinen. Ja jos et saa tapettua vihollista siihen tiettyyn aikaan, niin stormi tulee ja hittää 10 per stormitikki. Saa antaa enemmän damagea koko sen turnauksen roundin aikana, se voittaa tän. Yksi like videolle, jos tykkäät tästä muodosta, jos oot ikinä kokeillut tätä. Mä en oo bro aunno, mut ainakin nää pelata on tosi huono, että lähtee katsoa tätä nyt. Mitä sä teet täällä bro? Mä tavoitan, come here. Jengi nauraa mulle, naurakaa vaan. Okei, mitä tää toimii? What? What? Oi, okei. Eli onks näet vaan 1v1 saman tien? Missä on vihollinen? Missä se vihollinen on? Ah, se ei näe varmaan vielä. What? You won the round. Please wait for the other players finish. Okei, elikkä mä tavallaan toi pääsy jotenkin tänne, tässä on 15 ihmistä, niin mulla on hyvä chaga, mä pääsin suoraan round kakkoselle. Okei, tää! Okei, onks tässä mun vastustaja? Joo, tää on niin huono, tää oli huono, mä en voi jäädä tälle. Siis mä en oo ikinä pelannut tätä vielä, niin mä haluun... Okei, tää ei oo hyvä. Kato mitä tälle. Kato näet. Okei, käydään puskee tää. Ei tässä mitään hätää. Juu, GG. Oh, what? Get out of my game, man. Jengi ei oo mitään p-boiting. Okei, top 4 saatiin 30 pojoa. Mut niin tehdään silleen, että mä en aio tappaa sitä. Et mennään ihan tonne overtimeen asti. Tää Bambi. Okei, me pelaan nyt niin timanttista. Ihan vaan, että me nähdään toi overtime. Mä kyllä tein vähän damagea tuohon alkuun. Odottiin vähän tilaa. Ihan vaan, siis bro, te tiedätte, että mä tappaisin heti saman tien, jos mä haluisin. Mut mä haluan vaan nähdä sen overtimein. Ihan paljon tähän kyllä muutaman damagen tuohon vielä. Okei, sitäkin. Okei, mulla on pakko tehdä tuon damagen nyt. mä vedäsin sitä, että se ei enää hollaa tuota juttua. Okei. Nyt mulla on enemmän damagea. Nyt mulla on enemmän damagea kuin tolla. Ja mä venaan sitä. Ja tulee overtime. Mä otan vähän tilaa itselleni tähän. Okei, paljon tuossa raksaa. Tässä on 200 raksaa. Okei, kohta tulee overtime. Ja nyt ton pitää lähteä... Mä oon tehnyt tuon 99 lämää. Tuon mulla on 33 lämää vaan. Elikkä overtime, missä toi kuolee ennen kuin minä. Koska mun on... Mennään chillaan. Wow, onks tää joku pelaaja? Jos täällä on nolla pingi, mä itken. Mä haluun sitä overtimea, bro. Okei, nyt tulee overtime. 2 sekkaa vielä. Kestä dokke. Kaksi sekkaa. Mä haluun mennä overtimeen. Overtimeen aikana, kun toi tulee puskee niin kovaa, kun se tietää, että se kuolee. Katsokaa, mulla... Anna me yhden lämän vielä. Annaks me vielä yhden lämän siihen? No niin, nyt alkaa, katsokaa. 10 lämää. 10. Nyt se meni vähän paniikki, näettekö? Vähän paniikki. Kuole. Miksei se kuollu? Miksi se ei kuollu? Mitä vittu? Ei mitään, kun ollaan lobbyn puolella, niin käydä tsekkaa, että nokke on item shopissa. Joku liivas taas. Ei, mä en saanut vastustajaa, vai sainko? Mä saan vastustajaa näistä. Nice. Odota nopea, eikä runi haltuu tässä nopea, kun... Ei, tää varmaan pelannut aikaisemminkin näitä.
What? Mitä tää tekee? Aa, tää on joku aika hölö. Mut se voi heittää mulle 200. Se voi heittää mulle 200. Yes. Okei. Okay. Mä oon niin jäästä hetkellä. Okei. Okay. Päästä eikä standardista. FC Samu. Tää on joku suomalainen jantterikin kaiken lisäksi. Okei, okay, mä päästään saman tien muuten peliin. Mä päästään saman tien peliin chattiin. Tää on hyvä, tää on hyvä, tää on hyvä. Nyt Dokke voitat tääkin. Pojoja vaan riittää. Okei, okay, mitä mä näen. Ei, mä pitää jumiin tohon. Okei, okay, no se siitä. Okei, okay, tää ihan saattaa olla hyvä pelaa tää edessä. Tuu vaan rohkeasti mua vastaan, bro. Jos oot sun mielestä hyvä, niin bro, idea, come here. Okei, okay, se on mun vastas nytte. Chatti, ei tässä mitään tää. Ollaan semmonen top mikä? Aika kova top kyllä tällä hetkellä ollaan. Oh, pari linkkinaamari. Yritin vähän pre-firea tossa. Okei, okay, tää osaa pelaa jonkin verran. Okei, okay, lähellä oli. Kolme. Mä ainakin vien damagesta hetkellä ihan sika hyvin chatti. Mä vien damagesta hetkellä. Nyt mä en halua ottaa tästä overtimea. Mä en tiedä miten toi overtime toimii. Mulla ei vaan oo mitään ideaa. Missä on tossa? Muistan käyttää ihan sikan raksaakin myös. Oi ei ammunut, mä oisin saanut tohon chillisti. Mulla ei ammuakaan paljon enää. Ei tää voi olla enää paljon. Bro, chatti, eiks mä tehnyt ihan sikan lämää? Jes, no nyt se ei tehnyt mua yhtäkään lämää. Ei yhtäkään. Jes, sitä mäki me ollaan puro top kakkosessa. Okei, nyt on vikamatsi venellä. Onks tää näin nopea muka? Tääkin on päässyt näin kauas, mutta se ei tarkoita mitään. Se ei tarkoita vielä mitään, koska nää voi olla ihan huonoja kaikki pelät. Odotaks meidän eka box fight voittoa, rakkaat katsoa tästä näin. Joo, ei tää mikään. Joo, ei tässä mitään tää. Pitää kaikki hyvin. Oho! Rakkaat katsoa, all ja under control. Verrataan aamariin. Oh my god! Okei, mä oon tehnyt tohon ihan sikan lämää, eikö se onkin chatti? Chatti, kumpi on tehnyt lämää muka? Kumpi, toi vai minä? Toi vai minä? Laitais kommenttiin. Minä ihan varmasti. Vitsi mun taas leikin. Tää on hyvä itseasiassa niinku harjoittelu boxfightille. Joo, herää. Ei toi voi voittaa mua enää. Ei mitään chanssii. Ei ampunu. Okei, okay, GG. Kolme elimiä. Voitis mitään chatti. Voitin mä meidän ekan boxfightin tai no toka. What? Victory Royale! Te ette nää, mutta mä sain just niinku tossa kohtaa näkyy Victory Royale. Victory, you know, Christian Box, White Knot Tournament, jos otettiin voitto. Paljon tästä on pojoja. Te ette nyt näe sitä varmasti, mutta mä tuun kertomaan teille taas 110 pojoa voitosta. Mutta tähän mun mielestä liittyy paljon se, että oot sä niinku sanonut monta tappoa, koska tässä aika moni liivaa myös. Me saatiin ehkä mennä just 3 roundia. Mun mielestä tässä pitäisi mennä vähän enemmän roundeihin, mutta ei voi minkään. Mutta hei, tällä on ihan sika hauska. Jos on kiinnitty Box Fightissa, kuten mä itse haluaisin, mä en ole ikinä ollut minkään hyvä Box Fight pelaaja, koska mä en ole jaksanut pelaa niitä. Mutta tää on oikeasti ihan hyvä, sika hyvä treeni siihen, koska areenassa normi kombissa tarvii Box Fightia. Se on tosi tärkeä juttu, niin oikeasti loukia hyvä, että Fortti toi tän tänne peleihin. Tää video oli tässä, laita kommentti, jos haluat voittaa pattepassi multa ja käy tsekkaa, että se on itse dokkikoodi, jos haluat voittaa ensi videon alussa, mä tuun laittamaan sen henkilön nimen, joka voitti pattepassin tämän kommenttien perusteella, niin laita alas kommenttiin, että mitä voit voittaa pattepassin. Suspisilla, nähdään ensi videon parissa, moro!